Siinä on jotain apua. Onko Kaivannastoiminta ja sen voimakas kehittyminen pohjoisilla alueilla edellyttää infrastruktuurin rakentamista. Tulisiko tässä asiassa tehdä ennakkoluulotonta Pohjoismaista ja Barentsin alueen yhteistyötä esimerkiksi ratalinjoista rakentamisessa? Ja, helt klart. Hade det varit ett land så har inte frågan varit aktuell. Nu är den aktuell på grund av det tre länder, men den ekonomiska utvecklingen är ju den samma om det är tre eller ett land. Slik att det bör samordnas, ja. Joo, kyllä yhteistyötä tarvitaan. Tässä on varmasti siinä mielessä erikoinen tilanne, että näitä kaivoshankkeita, yhteisiä hankkeita sekä Ruotsissa, Norjassa että Suomessa on olemassa, mutta ne vaatii aika isoja investointeja, jos puhutaan logistiikasta ja rautatien rakentamisesta. Mutta varmasti jokaisen maan täytyy ensin itse tykönänsä päättää ne voimavarat ja mahdollisuudet rakentaa näitä yhteyksiä. Ja sitten sen jälkeen täytyy näiden vähintään 3 tai 4 maan keskenään päättää, mihinkä suuntaudutaan. Ei voi kaikkia saada, mutta pitkällä tähtäimellä voidaan saavuttaa jotain yhteistä. Lisääkö kaivannaistoiminnan viriäminen pohjoisilla alueilla kuljetustonneja niin merkittävällä tavalla, että tähän on logistiikan suunnittelussa ja infrastruktuurin rakentamisessa kiinnitettävä kansallisella tasolla suurta huomiota? Det är lite annorlunda i Norge i och med att många gruvor ligger närt havet. Och då är det enkelt hvis det bara ska exporteras med båt. Men de gruvorna som ligger inne i landet, de har selvfølgelig problemer. Suomessa on siinä mielessä vähän erilainen tilanne, että nämä kaivokset ei ole ihan satamien lähialueilla. Ja jos lähdetään rautateitä rakentamaan, niin ne vaatii aika paljon tonneja siis sinne rautatielle. Ja jos puhutaan esimerkiksi Hannukaisen kaivosalueesta ja siitä tulee 3 miljoonaa tonnia rautarikasteita, niin siinä puhutaan rautatieyhteyden rakentamisesta. Ja se on välttämätön, mutta se tarkoittaa Suomessa sitä, että jos Suomen satamien kautta, vaikkapa Kemin kautta, ne liikennevirrat kulkevat, niin silloin meillä suuri osa infrasta on jo olemassa, mutta lisää tarvii rakentaa kieltämättä. Suomessa pohjoisen teollisuuden perinteinen kuljetusreitti on Pohjanlahden kautta meritietä etelään. Onko jotenkin luonnollista ajatella edelleen samalla tavalla? Kyllä varmaankin on luonnollista ajatella, ja jos ne markkinat näille tuotteille, esimerkiksi rautarikasteille, on Euroopassa, niin silloin järkevintä on tätä reittiä käyttää. On tietenkin tämä rikkidirektiivi, joka tulee tähän Itämeren altaan alueelle, eli on käytettävä polttoainetta, joka on vähän rikkistä, niin se tulee tätä Suomen kilpailukykyä vähän heikentämään, mutta jos edelleenkin tuotantovirrat menee Eurooppaan, niin silloin Pohjanlahden satamat ovat minusta se oikea vaihtoehto. Mutta jos sitten aletaan puhumaan isommista kuljetuksista ja ne menee vaikkapa Kiinaan, niin silloin tullaan tähän Narvik-vaihtoehtoon, joka on varmasti monella tavalla kilpailukykyinen. Onko kokonaisuus nyt nähtävä eri tavalla, kun mietitään pohjoisten alueiden logistisia kysymyksiä, kuten syviä vesiä Norjan pohjoisilla rannoilla tai perinteisiä merikuljetusreittejä pohjoisesta etelään? Vi har komplementära fördelar och för att komma vidare med detta så måste myndigheterna och industrin sätta sig ner och snacka närmare. Det har med behov som igen har med volym och tonnage. Ja samalla lailla vastaisin, että jos ajatellaan Suomen sisäisiä kuljetuksia, niin nämä tonnimäärät, mistä nyt puhutaan, niin ne ei vielä ole ihan täysi perusta sille, että esimerkiksi Kirkkoniemen tai jopa Tromssaan skiipottelin kautta vedetään ratalinjoja. Ne on ihan hyviä hankkeita sinänsä, mutta nämä tonnimäärät ei vielä tee niitä reittejä kannattavaksi. Se on valitettavasti totta, ja silloin ehkä Suomessa joudutaan pitäytymään tämmössä omassa liikennestrategiassa.